TBn tai TBn perusepidemiologian ja vähän sitä taustaa siitä tästä taudista ja punkeista ja niin edelleen. Ja sitten etenkin tähän riskiarvioprosessiin paneudun, joka nyt sitten tukee näitä meidän rokotusohjeita, rokotussuosituksia, mistä sitten Tuija puhuu enemmän. Tosiaan siis ihan lähdetään perusteesta liikkeelle, niin TBE on siis viruksen tai puteisava tulehdus on TB-viruksen aiheuttama tauti. Ja tämä virus on tämmöinen niin sanottu flavivirus. En nyt mene siihen sen enempää. Ja tätä virusta on kolme eri tyyppiä. On tämmöinen eurooppalainen, eli läntinen tyyppi, siperialainen ja kaukoiden tyyppi. Ja Suomessa nyt sitten esiintyy sekä tätä eurooppalaista että siperialaista tyyppiä, mutta ei tätä kaukoiden tyyppiä. Tämä virus siis leviää pääsääntöisesti Ixodes-lajipuutiaisen pureman välityksellä ja tarttuu ihan muutamassa minuutissa siitä punkin syljestä jo siinä pureman alkuvaiheessa. Ja nämä perusoireet on sitten tässä näin lueteltu, eli tämä itse tauti on taudinkuvaltaan kaksivaiheinen. Oireita ilmenee noin 10-30% tartunnan saaneista. Itämisaika vaihtelee aika paljon, mutta yleensä se on siinä viikon kieppeillä, mutta saattaa olla jopa kuukauden pituinen. Ja tähän niin kuin ensivaiheeseen liittyy tämmöistä kuumeilua, epämääräistä pahoinvointia, ja se kestää sitten jonkin aikaa muutamasta päivästä viikkoon, ja pääsääntöisesti loppuu tähän, eli useimmilla tämän tartunnan saaneista tämä tauti on kohtuullisen lievä. No sitten on tämä toinen vaihe, jonka saa ehkä noin kolmasosa näistä ensimmäisen vaiheen sairastuneista, ja ne sitten saa tämän varsinaisen aivotulehduksen, ja siihen sitten liittyy vakavampia oireita, kuten tämmöistä niskajäykkyyttä ja pahoinvointia ja neurologisia oireita. Ja sitten osalla nämä jälkioireet jää pidemmäksi aikaa, ihan halvaantumisiakin tapahtuu. Ja kuolematapauksiakin on aina silloin tällöin. Ja lyhyesti vaan tästä, miten sitä nyt sitten todetaan tämä tauti. Eli tämä täytyy laboratoriossa varmistaa, tämä diagnoosi. Ja vasta-ainetesteillä tämä sitten todetaan. Joko sitten verestä tai selkäydinnesteestä. Kerran kun tämän sairastaa, niin saa elinikäisen immuniteetin. Ja todettakoon, että näitä eri virustyyppejä nyt ei toistaiseksi vielä pystytä erottelemaan mitenkään rutiinin käytössä oleville testeille. Eikä siitä oikeastaan tarvettakaan muuten kuin tutkimuskäytössä tällä hetkellä. No sitten ennaltaehkäisyyn, niin tähän tosiaan on olemassa rokote, niin kuin tiedätte. Hyvin tehokas rokote, mutta sen lisäksi sitten tietysti, kun liikutaan näillä alueilla, missä punkkeja on, ja etenkin näissä puuteisella tulehdusalueella, niin rokotteen lisäksi tulisi sitten pukeutua pitkähäiseen ja lahkeeseen vaatetukseen. Ja myös sitten antaa tai lisätehoa saa tämmöisellä hyönteiskarkotteella, joka myös tehoaa jossain määrin puutiaisiin. Tämä on ehkä yksi sellainen asia, joka meillä on tullut ilmi, kun me ollaan tätä asiaa vähän selvitetty kentällä, että minkälaisia tietoja ja asenteita ja käytäntöä ihmisellä on, niin tämä hyönteiskarkotteen käyttö on aika harvinaista ja siihen ei monet usko. Ja se ei tosiaan ole mikään 100% suoja, mutta se lisää kuitenkin sitä suojakerrointa ja sinänsä vähentää sitä riskiä. Perinteinen punkkisyyni toimii borrelioosiin, mutta se ei toimi juurikaan TBEn ennaltaehkäisyyn, koska tosiaan se virus siirtyy sitten siitä puutiaisesta niin muutamassa minuutissa ihmiseen. Tässä ihan muutama tämmöinen faktan oikaus. Otin tämän viime vuonnakin esiin, mutta tuon sen uudelleen, että välillä mediassa puhutaan tämmöisestä taikapunkista ja sen taikapunkin aiheuttamasta taudista. Niin tässä on nyt pieni semmoinen harhaluulo tullut siitä, että tämä olisi jollain tavalla tämä taikapunkki olisi itsessään, siis taikapunkkitapauksiahan ei ole, vaan siis taikapunkki on vain yksi laji, joka levittää puuteasaivatulehdusta, mutta niin tämä meidän toinenkin puuteaslaji, tämä yleinen puuteainen, jossa nyt yleensä puhutaan siis punkkina, niin levittää myös puuteasaivatulehdusta. Ja näitä ei siis mitenkään voi erotella toisistaan, näyttää ihan samalta, ja molemmilla lajeilla on ihan samat tämmöiset isäntäeläimet ja niin edelleen. Ja tosiaan siis näissä
virustyypeissä ei ole juurikaan eroja näiden lajien suhteen. Eli kummatkin nämä puutiaislajit voi levittää kumpaakin tämmöistä virustyyppiä. Kun mediassa välillä puhutaan tämmöistä Siperian tyypistä ja Euroopan tyypistä, niin todettakoon, että tämä tosiaan on kummatkin esiintyy ympäri Suomea ja kummassakin puutiaislajissa. No sitten mennään tähän epidemiologiaan ja tähän nykyiseen tilanteeseen. Ja tosiaan jos katsoo tätä kehitystä viimeisen parinkymmenen vuoden aikana, niin meillä on yleinen trendi ollut ylöspäin. Näitä diagnooseja tehdään siis enemmissä määrin. 2015 oli tämmöinen niin sanottu ennätysvuosi, jolloin meillä oli 67 tapausta Suomessa. Toki suhteessa se on pieni luku, jos ajatellaan vaikka Lyme borrelioosia, niin meillä on tuhansia tapauksia vuodessa. Eli siinä mielessä tämä on harvinaisempi puutiaisvälitteinen tauti. Mutta tämä tosiaan voi olla vakava ja tämä on hyvinkin sitten tämmöinen paikallinen tauti, että joissakin paikoissa tätä esiintyy paljon ja toisissa sitten ei ollenkaan. Mä palaan siihen ihan kohta takaisin. Ja miksi näin on tapahtunut, niin tässä on varmasti monia syitä taustalla. Yksi voi olla ihan se, että osataan epäillä ja diagnostinen tietoisuus on kasvanut ja sitä kautta sitten nämä tapaukset jokin löytyy. Mutta kyllä se varmasti vaikuttaa ihan sekin, että tämä altistumisen riski on sit lisääntynyt eri alueilla ja ihan punkkien määräkin on nyt anekdoottien mukaan niin myös kasvussa eri puolilla Suomea. Ja Euroopassa siis tätä tautia myös esiintyy, etenkin meidän lähiympäristössä Ruotsissa ja Baltiassa. Meillä on joka vuosi tapauksia, jotka on saaneet tartunnan ulkomailta, etenkin Virosta ja Baltiasta ja Ruotsistakin. Ja siinä mielessä tulee muistaa se, että tämä rokote on myös ihan hyödyllinen matkailijoille, jotka menee näille tietyille alueille. No sitten, jos ajatellaan tätä meidän tautiseurantaa, niin meillähän on siis tartuntatautirekisteri, mihin me kerätään tietoa tai mihin me saadaan tietoa tuolta kentältä useammankin taudin suhteen. Ja yksi näistä on TBE. Ja sen suhteen siis rekisteri toimii aina niin, että sinne rekisteröidään kotikunta, tapauksen kotikunta, riippumatta nyt taudista. Ja joissain taudissa tietysti on ihan sopivaa, mutta tässä tilanteessa niin se kotikunta ei aina heijasta tartuntapaikkaa, kun me tiedetään, että tämä tosiaan esiintyy hyvinkin rajatulla alueella. Ja tämän takia niin me tehdään tämmöistä tehostettua seurantaa TB:n suhteen ja haastellaan sitten näitä TB-tapauksia ja tai tutkitaan sitten heidän potilasasiakirjoja lähinnä sen takia, että me pyritään määrittämään se todennäköinen altistumispaikka kysymällä matkustamisesta ja oleskelusta eri alueilla ja sitten vähän suhteutetaan se siihen inkubaatio-itämisaikaan ja tutkitaan sitä mahdollisuutta, että missä tämä tartunta olisi mahdollisesti saatu. Ja nyt sitten niin kuin perustuen tähän meidän seurantamateriaaliin, niin me viime vuonna aloitettiin tämmöinen prosessi, että me vuosittain arvioidaan Manner-Suomessa, niin unohdetaan nyt Ahvenanmaa tästä, kun se on tämmöinen oma kappaleensa tässä TB-tarinassa. Mutta puhutaan Manner-Suomesta, niin ne alueet, puhutaan kunnista, kaupungeista ja tai tämmöisistä rajatummista maantieteellisistä alueista, joissa puutiaisaivotulehduksen ilmaantuvuus on niin suuri, että rokottaminen on perusteltua. Niin me arvioidaan näitä ilmaantuvuuksia ja sitten tehdään näitä, tai arvioidaan ilmaantuvuuksia, jotta me saadaan semmoista evidenssiä näiden rokotussuositusten perusteella. Täällä tulee tämän ääntä nyt jostain, toivottavasti ei häiritse esitystä. Periaatteessa me tehdään niin, että me otetaan aina 5 vuoden liukuva keskiarvo, eli tänä vuonna me ollaan katsottu 2012-2016 tapausmääriä ja suhteutettu sitten ne väestötietoihin, jotta voidaan laskea tämmöinen ilmaantuvuus per 100 000 asukasta. Ja me käytetään tässä ihan tilastokeskuksen tietoja ja hyödynnetään myös sitten kuntien ja kaupunkien tilastoja, kun jos me tarvitaan tarkempaa tietoa eri tämmöisten rajatympien alueiden suhteen. Ja mitä tulee näihin rajattuihin alueisiin, niin me oikeastaan voidaan laskea ilmaantuvuudet semmoisessa tilanteessa, jolla meillä on tarpeeksi luotettava arvio siitä väestön määrästä, riskiväestön määrästä. No sitten käydään vähän läpi näitä nyt viimeisempiä tuloksia, eli jos katsotaan tätä viimeisen 5 vuoden tilannetta, niin
niin tässä on taulukko, jossa kuvataan nämä keskimääräiset vuosittaiset tapausmäärät ja sitten ilmaantuvuudet per 100 000 asukasta. Ja siinä on nyt korostettu semmoiset sitten alueet, joissa tämä ilmaantuvuus ylittää yli 15 per 100 000, ja sitten alueet, joissa ilmaantuvuus on 10-15 välillä. Ja tämä Tuija varmaan palaa tähän 15 rajaan, mutta tämä on määritetty tämmöiseksi rajaksi, milloin tämä rokottaminen on sitten suositeltavaa näillä alueilla, ja se on myös kannattavaa taloudellisesti. Puhutaan nyt siis koko väestön rokottamisesta. Sitten näillä alemmilla ilmaantuvuusluvuilla niin on sitten vähän eri suosituksia. Palataan niihin varmaan tässä myöhemmin. Tässä näkyy, että Parainen on ilman muuta se korkea riskialue. Se on ollut nyt tässä vuosien varrella ykkösenä jo pitkään. Viime vuonna, kun tehtiin sama arvio, niin samanlainen tulos siellä oli. Eli Parainen on ilmaantuvuus Paraisillaan korkein, ja sitten Simo tulee siinä toisena. Ja sen jälkeen on sitten muita alueita, Pyhäjoki. Tosi Pyhäjoelta nyt ei ole muutamaan vuoteen raportoitu tapauksia, eli siellä on ollut ne muutamat tapaukset sitten tuossa joidenkin vuosien takaa. Mutta kun me katsotaan tämän 5 vuoden keskiarvoa, niin edelleen se tapausten keskiarvo pysyy siellä samana niin kauan, kun nämä tapaukset mahtuu tähän 5 vuoden ikkunaan. No, sitten siellä on Kustavi, eli Saaristoa, tietysti on tunnettua riskialuetta. Ja sitten me ollaan katsottu myös sitä Kemin Simon aluetta niin kuin yhdessä, koska siellä on nämä tapaukset nimenomaan keskittyy semmoiselle kuntien raja-alueelle, hyvinkin pienellä alueelle, mistä nämä tapaukset yleensä raportoidaan, niin analysoitiin myös sitten yhtenä tämä näiden kahden kunnan tilanne. Ja sitten meillä on joitakin arvioita tämmöisistä rajoitumista alueista sitten. Eli näiden riskiarvioinnin ja näiden vuosittaisten seurantatietojen perusteella on noussut tämmöisiä alueita, mistä toistuvasti raportoidaan tapauksia, ja ne tapaukset osaa sen hyvin identifioida sen alueen, niin silloin me ollaan otettu ne huomioon tässä arvioinnissa. Ja esimerkiksi Kotkan saaristo ja siellä etenkin Haapasaari ja Kuutsalo on ollut sellainen alue, josta nyt on pidempäänkin raportoitu tapauksia, ja se keskimääräinen arvo on aika korkea suhteessa sit siihen väestöön, joka nyt on tässä arvioitu. Se voi olla, että se on korkeampikin, kun ottaa huomioon tämmöiset satunnaiset turistit, mutta kuitenkin niin se ilmaantuvuus on hyvinkin korkea siellä saaristossa. Ja sitten on tämmöisiä alueita Lappeenrannassa, Sammonlahti, kaupungin osa, jossa jostain syystä sit sieltä tosiaan on tullut nimenomaan sieltä nämä Lappeenrannan tapausta raportoitu. Ja tässä nyt voi sanoa sen, että tosiaan Kotkan saaristo on ollut tämmöinen korkea insidenssin, korkean ilmaantuvuuden aluetta pitkään. Nyt viime vuonna sieltä ei itse asiassa raportoitu yhtään tapausta, mikä on varmasti syytä moninaisia, että voi johtua ihan siitäkin, että riski on luonnossa pienempi, eli punkkien puutiaisten määrä on jostain syystä ollut viime vuonna pienempi, ja sitten osittain varmasti myös siitä, että ihmiset ovat sitten ottaneet aktiivisesti rokotetta siellä alueella. Ja sitten jos katsoo vielä ihan tätä koko Suomen tilannetta, niin tämä kartta nyt heijastaa sitä, että tai kuvaa sitä, että tämä on nimenomaan tietyillä alueilla, tämä riski on korkea. Ja sitten on paljon alueita, joissa näitä tapauksia on hyvin vähän tai ei ollenkaan. Eli siinä mielessä tämä nimenomaan keskittyy rannikkoalueille ja sitten tiettyihin sisämaihin osiin. Mutta kokonaisuudessaan niin suurin osa Suomen kunnista on matalariskin aluetta tai nollariskin aluetta. Sitten on ihan muutama slaidi tämmöisestä projektista, mitä Turun yliopisto tekee, jossa kerää kansalaisilta puutiaisia, ihan että ihmiset lähettää heille keräämiänsä puutiaisia. Hän on sitten määrittänyt näistä lajeja ja katsoneet vähän muitakin asioita. Ja tässä vaan näkee sen, että mistä päin Suomea näitä puutiaishavaintoja on tehty 2014. Kyllä ne niin kuin joka puolelta näitä palluroita on pohjoista Suomea lukuun ottamatta, pohjoista Lappia lukuun ottamatta. Mutta semmoinen tietty keskittyminen rannikkoalueella on kyllä tästäkin nähtävissä. Ja sitten tuosta vielä tosiaan tästä taikapunkin esiintymisestä, niin sitäkin siis esiintyy muuallakin kuin kun aluksi ajateltiin, että se on nimenomaan tuolla tietyllä itäisissä alueissa ja tuolla kokkolaiseudulla, mutta sitä on ihan laajasti Suomessa. No sitten ihan loppusana tästä vielä, että mitä tässä nyt sitten on
tapahtunut ja mistä nämä kaikki johtuu ja miten tästä mennään eteenpäin. Tosiaan siis tapaustumäärä on kasvanut viime vuosina. Meillä on menossa tämmöisiä tutkimuskin hankkeita, joissa pyritään vähän analysoimaan tarkemmin, että mistä tämä nyt saattaa johtua, tämä kasvu. Onko esimerkiksi ilmastonmuutos, säätilojen vaikutus taustalla ja niin edelleen. Mutta tässä on monta tekijää ja tätä täytyy vielä tarkastella ennen kuin mitään tämmöistä lopullisia johtopäätöksiä voi tehdä tai sanoa. Joka tapauksessa näitä tartuntoja raportoitu uusilta alueelta. Ja me seurataan tosiaan näitä uusia alueita tarkemmin sitten ja katsotaan sitä ilmaantuvuuden trendejä, että josko näitä uusia riskialueita pääsee syntymään ja sen mukaan sitten katsotaan näitä meidän rokotussuosituksia. Ja tosiaan alueellinen arviointi on tärkeää ja myös on hyvä arvioida tätä kokonaiskuviota, että missä alueella ja millä ilmaantuvuudella se rokottaminen on taloudellisestikin kannattavaa. Mulla ei tästä muuta, että jos on kysymyksiä tähän, niin voin ottaa ja muuten sitten Tuija jatkaa tästä rokotuskuviosta enemmän.